Terve vaan kaikille, meikäläinen on Diesley ja tässä on tämmönen pieni tiedotusvideo. Käydään vähän läpi, että mitä kaikkea hienoa on tapahtumassa ja mitä oikeastaan tapahtunut. Minecraft-selviytyjät Season 2 saatiin päätökseen vihdoin ja viimeisin. Jonkun aikaa meni, mutta se oikeastaan päättyi siihen. Tosta löytyy linkki, jos haluaa semmoista tsekkaa. Kaikki linkit löytyy oikeastaan tuolta alhaalta, joten kaikki mistä mä puhun, ne löytyy sieltä. Sen näkee sieltä, jos kiinnostaa Minecraftit. Selviytyjien jatkosta uusi kausi on tulossa. En ole ihan varma vielä, että missä vaiheessa, mutta periaatteessa ihan legitti kausi. Peli vaihtuu, Don't Starve Together on pelinä. En tiedä milloin kuvataan, en tiedä ketä siinä edes on. En ole oikeastaan ottanut yhtään selvää asiasta. Halusin keskittyä siihen, että me saadaan toi seasoni nyt hoidettu alta pois ja sitten ruvetaan vasta miettimään näitä seuraavan kauden juttuja. Sillä välillä mä aloitan uuden sarjan hieman selviytyjät hengessä tälle kanavalle, joka on XCOM 2. Ja se tää tullaan pelaamaan periaatteessa vähän semmosella Iron Man hardcore tyylillä, että kuolleet on kuolleita ja ei pysty ottaa uudestaan seivejä. Tää tulee olla blindi let's play, joten saa nähdä mitä siitäkin sitten tulee. Mä sitä ensimmäistä ja Enemy Withinia, eli Enemy Unknownia ja Enemy Withinia pelasin jonkun verran, aika paljon. Ja kakkosessa on aika paljon muuteltu kaikkia mekaniikkoja, että tästä tulee varmaan ihan siisti. Ja siinä on yksi twisti. Ensimmäisen groupin, ensimmäiset ryhmäläiset, mä nimeän mun omasta tuttava piiristä, että siellä on just Merkkari ja joka toivottavasti ei kuole nyt ensimmäisessä tehtävässä niskalaukaukseen, mutta siellä on tuttui nimi. Ja nämä henkilöt tulee toimimaan ryhmänjohtajina näissä muissa tehtävissä. Ja ryhmäläiset tulee teistä katsojista. Joten mä en vielä tiedä, miten mä tän teen. Mutta XCOM 2 pitäisi olla tämmönen export-systeemi. Eli jos periaatteessa sulla on se peli, sä pystyt luomaan hahmon, tekee sille taustatarina ja kaikki vastaavat. Ja sä voit exporttaa sen Filux ja lähettää periaatteessa mulle, niin mä voin käyttää sitä templatea heti. Eli mikäli mä nyt oikein käsitin, niin tai mikäli nyt näin tapahtuu, niin ne, kenellä on semmoinen export-faili, ne on periaatteessa sitten siellä listalla korkeammalla, koska mulla ei ole valmis template, mitä mä voin käyttää. Mun ei tarvii luoda enää sitä hahmoa sinne. Muussa tapauksessa periaatteessa teidän nikki, ja mä koitan hieman ton avatarin perusteella sitten kustomoida sitä hahmoa vähän, että siitä tulee semmoinen. Mä en tosiaan vielä tiedä yhtään mitään siitä pelistä, millaiset kustomointimahdollisuudet siinä on. Mut se julkaistaan perjantaina, mut siitä tulee lisää informaatiota sit siinä ensimmäisessä jaksossa, koska eka jakso on tosiaan, mä käytän omia tuttuja, niin mä saan heti itse semmosen kuvaa, että miten tää kannattaa tehdä. Mut joka tapauksessa katsojista tulee näitä XCOMin resistanssiporukkaa, joten siitä tulee varmasti ihan siistiin. Toinen juttu, mitä tapahtuu, pelimuruset palaa pitkältä tauolta jälleen. Ollaan sovittu seuraava kuvauspäivä jo, katsotaan, että pysyykö se. Mä en harvemmin halua ilmoitella näistä, koska siitä ei koskaan tiedä, että tuleeko jotain muun menoa ja sitten ei pääsekään kuvailemaan, mutta nyt on kuvauspäivät sovittu. Mahdollisesti ensi viikolla alkais. Käykää tsekkaamassa. Linkki löytyy tosta. Ja oikeastaan, no, pelinä on Super Mario 64. Siitä tulee varmasti aivan helvetin hauskaa. Mario 64 on aina mielenkiintoinen peli. Ja mikäli nyt et jaksa odotella niin paljon, niin kannattaa tsekkaa kanavalta muitakin pelailuja. Siellä on muun muassa Spyro 2, Spyro 1,
se me pelattiin läpi ja en mä muista mitä muita siellä on. Siellä on vaikka mitä siistiä, käykää ihmeessä tsekkaamassa. Ja jos tykkäätte, niin panakaa sitä subscribe-nappia. Sinne on tulossa lisää tavaraa, se aktivoituu taas. Tän piti aktivoitua jo vähän aikaisemmin, mutta meidän nämä... Tai oikeastaan ei aikaisemmin, vaan tähän aikoihin. Mut mä oon edelleen kotona. Ja idea oli, että kun me saadaan muutettua sinne uusiin toimitiloihin, niin me saadaan akustiikkakuntoon. Tää vaikuu tosi pahasti. En tiedä, kuuluuko se näissä videoissa, mutta tää kaikuu, joten mä vähän toivon, että me ollaan saatu toi muutto alta pois, mutta se vähän venähtää, koska siellä on vielä edellinen vuokralainen, joten ehkä me päästään sinne jossain vaiheessa, saadaan sitten tuotantoarvoja vähän nostettua. Sellaista tiedossa. Ja kolmantena, meikäläinen on viikonloppuna Assembly-vinttereillä. Siellä on Tube Corneri jälleen kerran, muistaakseni Ilta-Sanomien hostaamana. Tää ei ole maksettu mainos, mä vaan muistelen, että se taisi olla taas IS Tube Corneri. Siellä tapahtuu kaikkea, siellä on paljon erilaisia striimaajia ja siellä on jotain show-tynkää, muun muassa Pelikvartaali Lounge kello 15-17, eli 3-5 lauantaina. Eli jos olette paikalla, tulkaa tsekkailemaan, siinä on heti perään joku tämmönen isompi meet and greet, joten siinä pääsee nykiin hihasta ja ottaa valokuvia, pyytää nimmareet johonkin, jos joku niitä välttämättä haluaa. En mä tiedä, kuka muut niitä haluaisi. Siellä on kuitenkin paljon porukkaa. Vieraina on sellaisia henkilöitä kuin The Sarcaster, aivan loistava äijä. On jutellut monet kerrat sen kanssa. Pelailee oikeastaan indie-pelejä, pelaa tommosia retro-pelejä, aika paljon sellaista settiä, erittäin hauska äijä. Erittäin hyviä keskusteluja meillä on ollut. Ja toisena meillä tietenkin on Ulttis, joka on ehkä yksi Suomen hauskimmista miehistä, jota mä tiedän. Aivan loistava setti. Kolmatta mä en vielä tiedä, että tuleeko meillä kolmatta vierasta, sen näkee sitten paikan päällä. Mut en rupea lupailemaan, että semmonen on. Mut katsotaan, jos löydetään joku järkevä kaveri sieltä Tube Cornerista, jolla on vähän niinku tylsää siinä kolmen aikoihin, niin katsotaan, jos se tulee keskustelemaan. Vähän sama juttu kuin viime summereilla on nyt tän Tube Cornerin kanssa, elikkä periaatteessa Twitteristä, veikkaan, että se löytyy jostain tosta se hashtag, millä me nyt käytetään. Veikkaan sen, että se voisi olla Kvartaali Lounge, en tiedä, se voi olla, että se on se. Ja periaatteessa aiheita, kysymyksiä, jos meillä on samanlainen setti kuin viime vuonna, niin me saadaan kysymyksiä otettua sitten taas Twitteristä, ja Twitteristä tulee se fiidinä sitten siihen striimijuttuun, mikä varmaankin on. Mä koitan saada selville, että missä tää striimi tapahtuu, tapahtuuko tällä striimi ollenkaan, ja jos se löytyy, niin se on viimeistään perjantaihin mennessä sitten täällä descriptionissa alhaalla. Jos hyvä tuuri käy ja mä tiedän se jo nytten, niin sit se löytyy jostain tästä mun naaman kohdalta, joten niin. Mut kaikkein hienoa tapahtuu, Assyt on tulossa, sieltä alkaa X-Comit ja pelimuruset jatkuu, joten painelee linkkejä. Tässä ei varmaan enää mitään linkkejä, mä taisin vaihtaa tuohon kissakuva. Mut linkkejä löytyy tuolta alhaalta, joten käykää ihmeessä tsekkailemassa niitä. Ja kuten aina, me nähdään taas ensi kerralla.